Nightmare on hevosen paskaa heitettynä Blenderin yhdessä kauhun kanssa. Niin juu, ja tän leffan muuten piti olla kauhukomedia. Niitä. Ilmastointikanava. Ootsä tosissaan? Tiedänkö, susta kyllä huomaa, että sä et saa enää säännöllisesti seksiä. Sun on koko ajan ihan hirveä hiakotus päällä. Mä tiedän, miksi sä oot mulle vihane. Oikein mukava kuulla. Tää elokuva ei vaikuta tarkoitukselliselta kauhukomedialta. Se, mikä tekee tästä elokuvasta erittäin huvittavan, on se, kun tämä elokuva yrittää olla pelottava. Mitä meidän välillä silloin joskus oli? No ei kai sitä nyt ole tarkoituskaan unohtaa. Kaiken maailman Freddy Kruegereista, Jason Voorhiseista ja Michael Myersseista tää leffa päätyi tähän ämmään. Siis oikeesti, mitä tän muka pitäis tehdä? Joo, kato, mä oon part of tätä live crew, joo, ja nyt mä tulin tappaa teidät, joo. Kiinnostaisko ihmisiä nähdä Sara Sehkisen tissit? Sillä niitä ei muuten nähdä. Ainoa yhtään sitä lähellä oleva juttu on, no, tämä. Eikä tämäkään paljoa ole. Jos sä aiot tehdä slasherin, niin sulla pitää olla tissit tai verta, ja tässä ei ole periaatteessa kumpaakaan. Hetkinen, mikäs tän leffan ikäraja olika? Eli meillä on tässä kyseessä K-12, kauhuelokuva. Voiko tää huonommaksi mennä? No itse asiassa voi, koska tää elokuva ei ole vain huono kauhuelokuva, vaan tää on myös itsessään huono elokuva. Näyttely on sitä ihan normaalia, cheesyä, suomalaista paskaa. Ja nämä hahmot on kuin jostain salkkareista, mitä Jotkut elokuvan pätkät on editoitu ihan päin persettä. Siis oikeesti, kattokaa nyt tätä. Virhe. Meidän pitää lähteä kertoa vartijoille. Haluatteko tietää, miksi tämän elokuvan pääpahis aikoo tappaa nämä ihmiset? No, sehän johtuu siitä, että tässä on joku ihan turha huumeiden pillereiden vetosaplot, johon joku kuoli joskus jolloinkin, jos jollain tavalla. Lol. Kuten se on varmaan tullut jo selväksi, niin tää elokuva ei oo hirveen hyvä. Mut sit kuitenkin se oli ensimmäinen näkemäni kauhuelokuva. Ja kyllä tän pystyy kattomaan silleen siinä mielessä, että no siis kattoo tän siinä mielessä, että kuinka huono se on. Ja se toimii sillä tavalla todella hyvänä aivot narikkaan viihteenä. Mä tiedän, tällä elokuvalla on jatko-osa, mutta puhutaan siitä sitten joskus myöhemmin. No niin, nyt sitten vaan annetaan tälle leffalle loppuarvosana ja tää on tässä. Eli tän, jos me kriittisesti ajateltais tätä leffaa, niin se ois sen 4/5, koska ei tää nyt siis oikeesti niin kun ole hirveän hyvä elokuva. Mut jos me ajatellaan tätä viihdytysarvoltaan ja siltä niin kun niin huono, että se on niin hyvä skaalalta, niin kuitenkin mä sanoisin, että tää on se siinä ehkä 6:n paikkeilla, joten sanotaan nyt vaikka, että 6/10.